taulukkolaskentaohjelmassa voit hallita pitkiä datatietoja. Tässä esimerkissä on yhdessä sarakkeessa etunimi, toisessa sukunimi, kolmannessa postinumero ja neljännessä arvosana. Ensin pitää määritellä, mikä alue tästä käytetään tietoihin. Mene tiedot valikkoon ja määritä alue. Anna tälle alueelle nimi. Ja tässä voikin lyhentää rivimäärää, joka on maksimissaan yli 1 000 000. Tässä riittää varsin hyvin 200. Varmistu, että tähän sisältyy sarakeotsikot, jotka ovat tässä. Nyt tämä lista on aktivoitu ja voit ruveta käyttämään sitä. Ensimmäisenä on lajittele. Ja tässä voit valita, lajitellaanko postinumeron mukaan vai arvosanan mukaan. Ja huomaa, että otsikot pysyvät muuttumattomina. Siirrymme seuraavaan, eli suodatukseen. Ja tällöin esille tulee pienet neliöt, jossa on sekä lajittelu että suodatin. Lomakkeessa voit selailla näitä tietoja ja voit luoda omia. Seuraavaksi katsomme välisummat. Ja tämän mukaan voimme ryhmitellä tässä tapauksessa postinumeron mukaan. Ja postinumerosta haluamme lukumäärän. Arvosanasta haluamme keskiarvon. Ja näin saimme, että postinumerosta 10 000 löytyy 3 ja heidän keskiarvonsa 7,56. Ja postinumerosta 14 000, 9 kappaletta, 7,45 oli sen keskiarvo. Varsin kätevä tapa hallita suuria datamääriä.